No niin. Moi moi, me ollaan täällä Tulevaisuus Risteillä ja täältä löytyy Lipo takaa Mikko. Moi Mikko. Morjens Ossi. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä täällä. Oliko se Eiti Enola kanssa? Joo, kyllä, Espoossa. Mitä se Espoossa? Minkä puolueen riveissä? No, luonnollisesti kokoomuksen riveissä. Että... Mikä on paras Espoon puolue? No, tää on nyt tyhmä kysymys. Että... Okei, mikä sun vaalien pääteema on? No mun vaalien pääteema on, että pidetään verotus kannustavana ja tätä kautta saadaan hyvinvointia ja työpaikkoja Espooseen lisää. Osin selvä, eli sä haluat laskea verotusta? No laskea kyllä, mahdollisuuksien mukaan toki. Osin selvä, millä numero on Espoossa? 159. Hän oli Mikko Laakso Espoossa, 159. Hienoa.